morjesta. Nyt on tämmönen polttopuukuorman vienti tässä yhdelle asiakkaalle. Sille on viety monena talvena ja se on kova tekemään polttopuita. Tekee myyntiin sitä ja täällä on sitten useampi 100 kiintoa tätä puuta, eli puhutaan varmaan 10 rekkakuormasta ainakin tuota koivua. Niitä on monessa kohtaa ja mulla pitäisi tässä nyt valikoida itellä vähän, että missä olisi parhaat puut polttopuun tekoon. Että saisi mahdollisimman hyvät polttopuut tehtyä sitten se asiakas. Se jäi nyt automiehen vastuulle tämä niin sanottu valitseminen. Tässähän on kohtuu hyvän näköistä. Siinä oli semmosia toiveita, että ei mielellään yli 25 senttiä vahvaa puuta olisi. Se ei mene sitä halontekokoneesta läpi. Tuossa oli minusta semmonen aika varteen otettavaa tavaraa. Että tuossa minä tulin jo yksien puitteen ohi tuossa. Se oli siinä ollut semmoista harvennusta. Tosi pientä oli se koivu siinä. Että tämä mistä äsken mentiin ohi, niin oli kyllä paremman näköinen pino tuossa. Katsotaanpa miltä nämä näyttää sitten täällä eessä päin. Tosi hias äijä tämä tie. Tätä on silti pitkästi tuolta ja tosi hias paikka käydä. Täällä on ollut isot hakkuut. Ja hyvin on tehty lumihommat. Ihan täydelliset ollut. Täydellinen aurakuski ollut, että tosi hyvin ottanut mutkat auki. Ja kelepaa täältä hakea puita. Katsotaanpa tässä minkä näköistä. No on ehkä vähän turhaan paljon ja siinä oli jotakin mutapuitakin, niin ei ainakaan nuita. Entä tässä? Aika paljon on tuossakin pientä tuolla. Jos pitäisi nyt valita, niin minä valitsisin nuo tuosta välikääntöpaikalta tuonne päin. Siinä oli se yksi, mistä oli otettukin jo puita ja sitten siinä oli se toinen pino siinä keulempana. Katsotaanpa mitä täällä vielä tulee vastaan. Kalustotappiota tulee jo ennen kuin päästään lastaamaan. Minä kuuntelin, että rupes kilinä kuulumaan. Kettingit on tämmöisessä haarukassa telineessä täällä ajoaikana. Oli päässyt hyppäämään jossakin patissa kettinkin täältä telineestä ja se oli sitten valunut maahan ja renkaan alle ja se on sitten tempassut tämä puikkari täältä solmuun. Katsotaanpa saadaanko tämä korjattua. Hallilla ei ole mukana yhtään tämmöstä puikkaria, mutta jos sais sille oijottua, että saadaan kettinkin tänne takaisin. Ei tarvitse tuota kettinkiä ruveta irrottelemaan. Vois se mahtua tuohon viereiseenkin telineeseen osittain, mutta katsotaanpa. Otetaan tuo nyt tuolta. Kyllähän se vähän lämmitystä vaatis. Näitä on kyllä hallilla meillä näitä telineitä sitten, että ei näitten kanssa kannata ruveta kovin taikinoimatta. Tähän jos sais vähän jatkoa, niin se saatais aika hyväksi. Nyt saa lekalla varmasti vähän paranneltua vielä.
Eihän siihen osu. Ei. Miten se ei osu tämä? Nyt. Nythän siinä ei ole enää muuta kuin se on pikkusen isompi tuo rako. Saataisko me nyt? Oliko tässä lenkkipää? Jos hakis pitkän pari lista-avainta, niin tätähän saattais saada vielä tälleen päin täältä. Oh. Kyllä me tuolla pärjätään Ouluun asti. Ei edes tuo muovikoukku. Hoksasin vissiin heti, kun tulee ajettua ikkuna auki monesti metässä. Pitää laittaa tänne tämmösiä lukkolenkkejä väliin, niin se ei purkaudu. Laittaa tämä silimukka tuonne puikkariin. Ja huomasin heti, tuo yleensä katkeaa, kun se menee renkaan alle, niin tämä invakoukku, mutta hoksasi se onneksi nyt heti tuo. No niin. Minkälainen se täällä ois? Tässä mulla pitäisi kääntää tämä auto. Saisiko sen tuonne pukattua sen verran, että tuo on niin lyhyesti auki, että se pitää nyt kokeilla täältä perruuttaa tuonne. Ei oo oikein kaksinen. Ei oo oikein kaksinen nyt tämä minun välikääntöpaikka. Kyllä mulla nyt on selvillä, että mistä pinosta minä sen otan sen polttopuukuorman. Minä otan siitä sen yhden pienemmän kasaan ja sitten se ison siitä. Onneksi nousee tuo hyvin tuolla kärryssä nuo telit, niin auttaa tämmöisissä kääntöpaikoissa. Meillä on vielä vähän keulalla tuolla tilaa, mutta voi olla, että pitää vähän imaista kärryjarrulla tuota, katsotaanpa. Menneekö se liian ulkolaitaan? Menee se vähän tuonne. Pikku se olisi saanut tiukemmin vielä kääntää. Otetaanpa tästä nyt uusiksi, että annetaan vielä pikkusen matkaa kääntyä. Tämä on yli 90 oli tämä pisto tässä. Kärry sattui keskelle ja nyt meillä on tuolla tilaa käyttää keulaa. Tuolla muuten näkyy kans koivupino, mutta minä olen ensimmäistä kertaa tällä Savotalla ja minä käsitin sillä lailla, että tässä mulla kannattaa tässä kääntää. Tämän pystyisi ajamaan lenkkinä tämän koko työmaan, mutta minä tulin tätä kautta tähän, niin minä tästä näin nyt tullessa, että mistä mulla kannattaa se kuorma ottaa. Se, että jos minä olisin tullut läpi tuolta ja tämä on kuitenkin, niin minä voin sanoa, että tämä ottaa ainakin 20, mahtaa puoli tuntia ottaa tämä ajoaikaa, kun tulee tänne mehtään. Tämä itse mehtätie, tämä on monta kilometriä tämmöstä keikutusta. Tämmöstä keikutusta, niin tämä on niin hias paikka käydä, että tämä oli viksuin tehdä tällä lailla. Otetaanpa tuosta se kuorma sitten seuraavaksi jousille. Tässä on antanut polanne periksi ja tässä luultavasti on lumella ja puilla täytetty joku oja.
Siinä olikin muutama ranka tuossa. Tuo on varmaan täytetty puilla ja sitten polettu lunta tuohon ojaan. Nyt ne on koivut kyytissä. Koivut kyytissä. Tästä ei ole pitkä matka purkupaikalle, mutta tuossa on semmonen yksi notkokohta. Nämä tukijalat melko lähellä maata tässä ja ne ei mahu tosiaan tässä kääntymään, kun tämä nosturi tulee tähän. Mutta nämä tapit kun aukaisee lukosta poissa, niin silloin ne kestää osua maahan. Ne vaan vähän nyökähtää taaksepäin nuo jalat. Tuommoinen juttu pitää nyt tehdä tässä, kun tuossa on yksi semmonen notkahus. Mennään ojaa yli. Katsotaanpa siitä se homma ja minä selvitän, että saisinko minä kuvata sieltä purkupaikalta. Siellä on yleensä ollut tosi hyvät semmoset pohjapuut valmiina rakennelmat siellä. Niin. Tässä se tulee tämä notkopaikka ja tuossa on heti sitten tämän notkon jälkeen mutka tuonne. Minä voisin vähän nostaa näitä tasoja vielä varalta ylös. Että tuossa joutuu vähän nyt käyttää vauhilla. Nytten kun se lähtee tästä, saadaan tuo hyökättyä tuonne päälle sitten. Pikkusen joutuu tuonne hyökkäyttää tuosta ja siitä se tuli ihan tuommoinen, noin aika lyhyt tuo vastane sitten tuossa, mutta tuommoisiin saa kyllä nämä tönkkilukot laittaa päälle, että kaikki vetoset vettää varmasti sitten tuossa. Se kummasti pistää tuo kärry hanttiin sitten tuossa, kun se kärry tulee siihen mäkkeen. No niin, päivän viimeinen kuorma tästä lähdössä tulemaan Jousille ja oli hauska tuossa. Soitin sille polttopuuasiakkaalle, että olisi nyt kuorma tulossa kohteeseen ja sitten kysäsi, tai sanoi, että mulla on tämmönen YouTube-homma nyt tässä menossa, että minä oon tämmösen kanavan tehnyt ja kun oot monena vuonna koivuja tilannut, niin saanko minä mainostaa tää sinun halako-hommaa? Että miten sulla on asiakkaita, onko sulla semmonen vakioasiakasporukka siinä, niin sillä oli semmonen vakioasiakasporukka, kelle se myypi koivua. On se joskus, siltä on lähtenyt Norjaankin asti puuta kala-autoilla ja sillä on ollut isompaa hommaa ennen, mutta sillä on semmonen tietty asiakasporukka, joka siltä oikeastaan kun se syksyllä vie polttopuut, niin ne jo seuraavaksi vuodeksi varrailee samalla. Ja se tekee niin huipun halon, että se on ihan millin tarkka kaveri tekemään sitä halakoa. Ja siinä mielessä olisin voinut ihan mielellään vaikka mainostaakin, mutta kyllä se tommonen laatutavara kauppaa itsensä. Ja se on pitempään jo tehnyt sitä hommaa, niin ei tarvi markkinoida erikseen. Se sanoi, että siinä on sitten saattaa käydä sillä lailla, että talvella kun tulee kylmiä kausia ja jollakin on liiteri tyhjä, niin se on vähän tympiä sanoa sitten, että ei oo puuta mitä myyä. Sillä on nyt silleen sopivasti niitä asiakkaita ja se rekkakuorman tai 2 ottaa talvessa ja naputtelee ne klapeiksi ja toimittelee sitten asiakkaille. Joo, minä tuossa katsoin nosturia tuossa, että oli tippassu vähän öljyä sieltä ylälohkolta. Pitää melkein tuossa pyyhkästä ennen kuin rupeaa lastaamaan. Se on joku semmonen pikkunen letku, mikä menee sinne. Voi olla vaakan letku tai sitten
Ei silleen vuotamalla vuoja, mutta näytti, että oli vähän tippassu siihen tuossa puruaikana. Niin pitää nyt pyyhkästä kuivaksi, kun rupeaa lastaamaan ja katsoa sitten, että siinä oli oikeastaan 2 vaihtoehtoa, kumpi niistä voisi vuota. Täällä on harvinaiset koneet tällä Savotalossa. Rottnen koneet. Noitakaan ei tuu joka päivä vastaan. Rottnen koneet täällä. On ihan sutjakan näköistä rankaa. Sutjakan näköistä tuotetta. Se tähän oli tippassu vähän tuota öljyä, niin ne on nämä pikkuletkut. Minusta ne vois täältä vuotaa. Tästä. Se on varmaan tämä alempi letku, minä luulen. Nämä nyt imas vähän lunta itteensä, mutta tämä nyt näyttäisikin, että se tuosta holokin juuresta on rikki ja se siitä vuotaa tähän paineletkuun ja sitten se kastelee sitten nämä paineakut tästä. Luultavasti se tuosta lähtee se öljyvuoto. Tuo on helppo. Tuosta joutuu käyttää spiraalia vähän auki, mutta tosi helppo vaihtaa. Sitten tuo. Pitää tehdä hallilla siihen uudet letkut sitten. Joo, mulla on vielä nuo tukijalat. Ne ei oo vielä lukossa mulla. Minä tiesin, että täälläkin on tommoset notkot, missä saa olla nuo jalat pois lukosta. Siistin näköinen harvennusjälkihän täällä on. Mahtuu puu kasvamaan. Äkkiä noihin nappeihin tosiaan oppi. Tuossa on Palfingerissä tuo vaaka on tuolla polokimella. Tähän on muuten aika huoleton laittaa pohjapuut. Tuossa on tuo apupankko, mitä vasta se purkukone puristaa. Niin tähän saa aika huoletta laittaa nämä pohjapuut. Niin kun on tuo apupankko tuolla. Tässä on vähän pahimmoille on jotakin. Lähdetäänpä nuo tupeenkiristimet päälle. Pahimmoille on tätä silippua tässä. Ainakin noissa ekoissa kourallisissa oli. Joo, niin tosiaan Palfingerissä on jalalla, polokimella se vaaka. Tässä se on tässä kahvassa, tässä tuo nappi, niin kyllä sitä nytkin jalakaa välillä nostaa ilmaan, kun nostaa kouralliset. Niin kun rupias polokaisemaan puntaripolinta, mutta se on vähän aikaa ajaa jollakin, niin se niihin oppii sitten noihin. Ja aina kun lähtee seuraavalla, niin tulee noita virheliikkeitä.
Ei se ihan semmoista priimaa oo tämä nosturikäyttö itellä, kun on outo auto tässä. Mutta siinä mielessä on ihan hyvällä mallilla itellä. Minä pystyn tässä firmassakin millä vehkeellä vaan lähteä töihin, että saa kyllä puut ajettua joka vehkeellä. Ei oo semmoista autoa tai nosturia, mitä ei osais käyttää. Meillä oli tuossa yksi 4-vipunen nosturikin ennen, mutta se sitten meni vaihtoon, niin tuli 2-vipunen tilalle. Kyllä minä sillä 4-vipusellakin jonkun kuorman ajoin silloin, että semmosellakin saa puut kyytiin, mutta se on sitten vähän työlämpi, kun tämä hyppää 2-vipusesta toiseen 2-vipuseen. Kokeillaanpa, että puotetaan tuota nopeutta pikkusen pienemmälle, kun tämä on outo nosturi, niin voi olla vähän, ettei tuu noita virheliikkeitä sitten, kun puottaa tuota nopeutta vähemmälle. Saa vähän siistimmäksi tätä. Ja nuo polttopuukuormat ihan mukava ajella heti pois, kun ne tulee niin sanotusti ohjelma, että se ei tarvitse kellään soitella ristiin ja rasti, että jos joku pyytää, että tuokaa koivuja, niin itse tykkään aina, että ne sitten ajetaan. Jos sovitaan, että ensi viikolla ne sitten suunnilleen silloin ensi viikolla ajetaan, eikä tarvi sitten soitella ja piettää ainakaan pihoja auki sen takia pitemmän aikaa. Tässä tulee tämä toinen lotkautus. Ja tämä oli tosiaan silloin, kun minä kävin täällä sunnuntai, eikä maanantai tiistai yönä, niin se tämä näkee, että se on vejetty levyllä tämä tie, niin se oli tosi pahasti polansi silloin, kun minä kävin viime kerralla täällä. Tämä on nyt asettunut. Täältä on minun jälkeen käynyt yhdesti auto hakemassa kuorman, mutta nyt se on jämähtänyt tuo polanne. Minä muistan, se tässäkin lähti vetämään tuota autoa tuonne ojaan päin. Se jäkälsi siinä lumessa, niin se lähti vetämään tuonne kanavaan päin tuota autoakin, mutta oli jo siinä vallissa, kun tuonne ihan tuohon puskaan kehtaa mennä kiinni. Se koko ajan meni syvemmälle ja minä käänsin vastaan ja minä että kohta, jos se ei lähde nousemaan, niin se on pakko löysätä kaasuja. Siitä se sitten lähti nousemaan takaisin. Siellä oli varmaan joku semmonen raije, mitä pitkin se lähti, mikä lähti imemään tonne ojaan päin. Nyt tulee tässä tämmönen vähän tiukempi mutka. Minä pistin tuon punttinapin päälle, eli se rippeliä ja etuvetosta tavallaan painottaa tai keventää tuon viimeisen vetosen ja viimeisen vetosen keventää, niin se tulee vähän notkeammin nämä mutkat tuolla asetuksella. Nämä on niitä teitä, että täältä ei kesällä pysty ajamaan, että nämä on
talavileimikoita, jos täältä puita pitää hakata, niin se on sitten talvella vasta saa autolla ne liikenteessä. Tässä päästään jo tähän kesätielle hyökkäämään. Tältä tieltä pystyy ajamaan kesälläkin, mille nyt tässä käännytään. Letkuvaihtoa. Pitäis vielä Renaultti hakea tuolta Vetteriltä, niin pitää käydä kysymässä, jos se tuo velipoika ehtis heittää minut sinne Vetterille. Tuninkia. Laitapa pitkät päälle. Oho. Oisko ne hyvät lisäolot tämmöset? Ehikänä käydä Vetterillä mutkaa? Kyllä käydään, jos siinä on joku toinen auto. On se Vito ainakin. Käydään mukaan. Tai jättää sulamaan. Minä mietin, että teinkö minä tuonne rulliin nuo pari letkua. Onko sulla tässä joku keskeisle? No veijään nuo sähköt uusiksi. Minäpä teen tuohon, jos sulla menee näin jonkun aikaa, niin... No minä tällä nuo nosturit, niin käydään. Minä vaihan ne letkut äkkiä. No nämä kaksi letkua täällä. Tuo toinen kanssa noista vaan vuoti, mutta tuo toinen on kyllä yhtä huonon näköinen. Kovana ne on nämä spiraalitkin pakkasella. Onko nämä? Nämä on kyllä saanut jotakin lämpöä joskus. Varmaan laitettu jotkut käytetyt spiraalit tänne. Se on nämä kaksi letkua. Ne on samanlaiset päät molemmat ja ne on saman mittaisetkin letkut. Kokeillaan ottaa toinen vaan nyt irti ja tehdään sitten uudet letkut ja sitten vasta kun se uusi tässä toisen paikalla, niin sitten vasta irrotetaan tuo toinen. Ne muuten menee ristiin, jos niitä ei merkkaa. No joo, tuo alempi tulee tänne taimaksi, että kylläpä tämän muistaakin. Muistaakin oikeastaan. Kahtoo videolta, jos ei muista. Se on kyllä tuokin, mä ajattelin, että en laita haalaria. Ei tässä sotkeenut, mutta kyllä sitä aika rupiaa täältä. On ne hihat mustana kuitenkin, vaikka näin hollilta vaihtaa. Alempi meni tuonne taakse ja tämä ylempi tuli tähän. Joo, silleen ns loogisesti vielä.
se on sähköjohossa kiinni, niin ei kehtaa nepä riittää tuo yksi letku merkiksi. Otetaan sivuleikkurit nyt sitten tuossa. Oikeat puristuspalat tänne rässiin. Mitkä siellä on? 19. Se oli 16,7 oli. Kätevä vaihtaa kaikki palat kerralla tuolla työkalulla. Tässä tätä saa suunnattua. Se lähti suoralla päällä sieltä ylhäältä. Ja sitten se tulee tuolleen päin. Eli se on vähän niinku suunnattu tuo poispäin tästä. Tämä on luonnollisesti tälle. Niin se on vähän niinku tästä, letku on luonnollisesti tälleen, niin se on vähän niinku poispäin suunnattu tämä 90 pää noissa vanhoissa letkuissa. Silloin ne kestää paremmin nämä letkut, kun ne on suunnattu sinne oikeaan paikkaan nämä tämmöiset 90 päät. Siinä on eka letku. Ja sitten suunnataan tämä noin. Letkut tehty. Kopuuttaa telit alas. Onko se just joku patti tuossa?
tänne sitten uudet letkut paikalleen. Se oli tämä taaempi tuli tänne alas. Alemmaksi. Noin. Sitten tämä tuli tänne ylemmäksi. Sitten kiristys. Nämä minä sitten suuntaan lopuksi nämä. Nehän on nyt aika kivasti siinä, jos miettii, että tämä spiraali tulee tuohon, niin Nui, sitten tämä taaempi. Nui. Ei tullut hyvää vielä. Tai piettää vähän vastaan, että se ei lähde pyörähtää. Nyt. Sitten täällä oli 2 nippusia, että on kyllä aika pieniä nippusitteitä, mutta eipä näihin nyt silleen tuukkaan mitään. Yltääkö nämä edes? Se lähti lapasesta. Kyllähän nämä on lisuja sitteitä. Nyt spiraali tuohon ja se on sillä hyvä. Tätä nyt ei laitetaan tännekö. Otetaan tuosta tuo pois.
Joo, se kun nousee tämä koppi ylös, nämä letkut nousee pystyyn ja se sitten tuolta holokirjuuresta oli tuo letku rikki, niin se sitten tippasee tähän paineletkun päälle ja se tänne ja se sitten on märkänä tämä paineakku tässä. Ei siinä muuta ole märkänä mistään. Usko, että tuli sillä kuntoon. Pitäisköhän tuohon laittaa vielä nippusia. En minä tiedä, eikä se tarvi. Semmonen letkunvaihto. Ei tarvi maanantai-aamuna ruveta aamuvuorolaisella vaihtamaan ekana letkuja. Mukava aina jättää ehjänä parkkiin auto. Lähdetäänkö käymään? Mulla on ainakin valmista.